No niin, katsojat, nyt ollaan täällä keskellä metsän hämärää, nimittäin tämän videon aihe on vähän semmonen, mikä vaatii tämmöistä synkeämpää miljöötä. Ja toisekseen yleensä se ulkokuvauspaikka, missä mä yleensä käyn, niin se oli aika täynnä ihmisiä, niin ei viittinyt jäädä siihen kuvaamaan, mutta ei se mitään, tää on ehkä oikeastaan parempi. Mutta siis tässä nyt kun kesälomaa viettelin, niin katsoin taas pitkästä aikaa tämmöisen kyseisen Sam Raimin ohjaaman leffan vuodelta 1981, joka ei varmaankaan nyt kamalasti esittelyä kaipaa. Eli Bruce Campbell näyttelee Ashleytä, joka menee tonne kaverittensa kanssa semmoittele mökille, ja sieltä löytyy sitten semmonen nauhuri, jossa sitten on semmonen tutkijaukko, mikä lausuu tämmösiä loitsuja Book of the Deadistä, eli kuoleman kirjasta sitten, ja nämä loitsut sitten manaavat esiin demoneja, jotka sitten yksi toisensa jälkeen sitten tämän Ashleyn kaverit sitten manaavat, ja lopulta Ashley on ainoa mies näitä demoneita vastassa sitten täällä syrjäisellä metsämökillä. Kyllä, erittäin tehokas klassikko. Olen tehnyt tästä aikaisemminkin video. Tsekkaa se. Mennään siinä ehkä enemmän yksityiskohtiin. Mutta tässä videossa mulla on vähän erilainen approach, koska no ensinnäkin puhutaan siitä. Eli mulla oli aikaisempi 4K Ultra HD tässä, ja nyt double dippasin tähän Sonyn 45-vuotisjuhlapainokseen, missä on siis tämmönen supersiisti steelbooki sitten. Ja se oli yksi motiivi, että sain tämän Steelbookin siihen, mutta toinen motiivi on se, että toisin kuin tässä vanhemmassa Sonyn myös julkaisemassa 4K Ultra HD:ssa, niin tässä uudessa on sitten Dolby Vision, mikä siis tarkoittaa suomeksi, että se on teoriassa pikkusen parempi 4K-kuvanlaatu. Eli se Dolby Vision tarkoittaa sitä, että se pystyy kohtauksesta toiseen vaihtumaan dynaamisesti se HDR-taso. Eli tavallaan sitä voidaan hyvä HDR, tämmönen Dolby Vision HDR-säätäjä voi sitä säätää paljon enemmän sit kuin siinä HDR10 tai tavallisessa HDR:ssä sitten, mutta näin niin kuin nopeana 4K Ultra HD-arvosteluna täytyy sanoa, että en mä kyllä varmaan mitään eroa näistä huomaisi, jos joku pistäisi Pepsi-makutesti, että kumpi on kumpi, valitsen näistä. Että kyllähän tässä jo saakeli hyvä kuvanlaatu oli, että kai tässä vähän parempi on, että siis musta on vähän mustempaa ja sitten myös nämä semmoiset kirkkaat kohdat, kuten esimerkiksi auton etuvalot tai joku kynttelikkö tai ikkunasta kajastava valo tai se kuuvalo, ne saattaa olla ehkä vähän paremmat sitten niin kuin tässä Dolby Vision versiossa, mutta ei se nyt ollut se tärkein asia. Mulle oli tärkeintä näin niin kuin keräilyn kannalta sitten hommata tämä Steelbook, koska tämähän on Nordic Steelbook ja monesti nämä myy tosi nopeasti loppuun, ja onhan tämä nyt saakelisti siistimpi mun mielestä tämä kansi kuin tämä vanha kansi. Että tässä on tämä mun mielestä aito tämä tämmönen punainen sävytys ja sitten ei mitään muuta kuin Sam Raimista Evil Dead, ja se on siinä. Ei tää huono, mutta kyllä tää on parempi. Joo, tää on keräilykappale paljon parempi. Ja onhan elokuva tietysti klassikko. Onhan se nähty aika monta kertaa, ehkä vähän jo liian montakin kertaa. Mutta oli se ihan kiva katsoa nyt uudestaan ja vähän sillä silmällä, satana täällä on hyttysiä, niin että mille se näyttää, niin tässä nyt oli tämmönen hyvin lyhykäinen arvostelu siinä. Siis ihan taatusti toi on paras mille toi leffa tulee ikinä näyttää, siitä ei ole mitään kysettäkään sitten. Mutta nyt sitten, kun sitä katselin sitä leffaa, niin mulle tuli mieleen tämä Gorehound 14 vuodelta 94, tarkalleen ottaen 1/94, ja tässähän on tämmönen artikkeli tämmöisestä elokuvasta kuin Equinox. Joo, ja tämähän oli mielenkiintoinen artikkeli silloin aikanaan, että elokuva, jonka ainakin Sam Raimi näki. Ja mä muistan silloin killinä, kun mä luin tämän artikkelin, niin mä ajattelin, että mun on pakko nähdä tämä Equinox. Tämä näyttää niin siistiltä. Ja kyllähän se sitten vuosia myöhemmin se flaksi kävi ja tämä Nikke Sound City-video löytyi sitten jostain. Mä en muista edes mistä tää löytyi. Tää on ollut mulla sikakauan. Ja aivan sairaan siisti kansi tässäkin kyllä jo. Pääsin sen näkemään, ja nythän sitten katselin oikeastaan heti tämän Evil Deadin perään sitten kesälomana kun olin, niin katselin sitten tämän Equinox Criterion Collection DVD, jossa on siis 2 eri versiota tästä kyseisestä Equinoxista. Se on se Equinox and the Equinox A Journey into the Supernatural on se toinen, se alkuperäinen versio siinä. Mä kerron nyt vähän mistä tässä on kyse, eli
Tämähän on siis kauhuelokuva, joka oli opiskelijaporukan tekemä ja sitä oli tekemässä sitten vuonna 1968, sä teet sälli, kun nyt täytyy luntata, Dennis Muren, joka on varmaan ehkä joillekin tuttu nimi, mutta sitten mä sanon ne muukin sällit, mikä siinä oli sitten. Dennis Muren ja sitten Mark Thomas McGee ja Jack Woods ja sitten Mark Thomas McGee ja Jack Woods oli myös tehnyt siis käsikirjoituksen tähän. Joo, mutta Dennis Muren on ehkä se tärkein nimi tässä kohtaa, koska Dennis Muren on paremminkin tunnettu erikoistehosteäijänä. Eli hän on tehnyt erikoistehosteita muun muassa Star Warsiin, Jurassic Parkiin, Kadonneen aarteen metsästä ja vaikka mihin. Ja tämä elokuva oli tosiaan hänen oppilaitoksessa tehty filmi. Ja sitten tuottaja nimeltä Jack H. Harris, joka muun muassa on Blobin tuottanut, The Blob siis alkuperäinen 50-luvulta, ja on myös 80-luvun versionkin tuottanut. Ja sitten myös Beaver the Blob ja sitten John Carpenterin Dark Star. Niin, se osti sitten tämän elokuvan raakilleen, joka oli siis, oliko se 70 minuuttia sitten tasan, 71 minuuttia se justiin se alkuperäinen The Equinox, A Journey in the Supernatural. Ja siinä oli ohjaajakrediittiin oli tämä Dennis Muren. Mutta kun tämä Jack H. Harris tuli kuvioihin, se pisti rahaa pöytään, sanoi, että mä tarjon teille pojat levitykseen siitä sitten tästä leffasta. Mutta siinä on semmoinen caveat on tässä tämmöinen yksityiskohta, että tämä pitäisi olla yli 80 minuuttia. Ne kuvasi siihen vähän reilu 10 minuuttia matskua siihen ja ne lisäsi siihen kokonaan uuden hahmon. Semmoinen joku vähän tämmöinen naisia ahdisteleva tämmöinen Park Ranger, mikä on sitten osa tämmöistä paholaisjengiä siinä. Sitä hahmoa ei ollenkaan tässä alkuperäisessä versiossa, minkä muuten katselin nyt tällä kertaa. Sitten porukka lähti varmaan vähän eri teille, mutta Dennis Muren valitsi nämä erikoistehosteet omaksi alakseen. Mä en tiedä, onko se ohjannut toisia elokuvia siitä sitten, mutta tosiaan mä en tiedä näistä muista kahdesta sällistä, mikä tässä oli. Mutta se juoni ja miksi tämä on Sam Raimille oleellinen elokuva. Okei, tämä kertoo tästä opiskelijaporukasta, vähän riippuen siitä versiosta, minkä sä katselet. Se on pikkusen erilainen se juoni. Mutta pointti on tässä se, että semmoinen opiskelijaporukka on lähdössä bileisiin. Ja sitten ne päättää siinä matkan varrella mennä käymään katsomaan heidän professoriaan, mikä on sitten kummasti ollut kateissa monta päivää. Ne menee vaan katsoa nopeasti, että onko se ihan ok. Ja sitten kun ne pääsee paikalle sinne professorin talolle, joka on siellä jossain keskellä mettää, niin se talo on ihan tuhottu. Se on ihan paskaksi vedetty. Ja sitä ennen niin on näytetty se, että siellä talossa semmoinen lonkerohirviö käy tuhoamassa sen talon siinä sitten. Tää petaa ne tapahtumat. Se oli stop motionia teet. Niin, mutta tarina jatkuu sillä lailla, että sitten ne löytää semmoisen linnan sieltä, minkä ei todellakaan pitäisi olla Kaliforniassa tällä. Ja se linnan alla on semmoinen luola ja sinne menee. Ja sitten semmoinen kummallinen vanha pappa on se, että hei vittu, ottakaa tästä, tää on tää Book of the Damned. Book of the Dead, Book of the Damned. Että teidän pitää viedä se pois täältä. Ja sitten ne ottaa sen ja sitten demonit alkaa jahtaamaan niitä, kun ne haluaa sen kirjan takaisin. Ja ne imitoituu toisiksi nuoriksi, ne demonit. Sitten yksi on semmoinen lentävä demoni, yksi on semmoinen jättiläismonsteridemoni ja yksi on vähän semmoinen Ray Harryhausen tyylinen kyklopin näköinen demoni tässä. Eli nuoret joutuvat demonien jahtaamaksi siinä sitten. Sitten siinä on se semmoinen kehystarina, mitä ei tietenkään Evil Deadissä ole. Mutta niin kuin ymmärrätte perusidea. On Book of the Damned ja sitten on joukko opiskelijoita mettässä ja sitten siinä on se yksi kohtaus, mikä on ihan suoraa kuvastoa Evil Deadistä. Siinä on semmoinen kirja, joka tulee stop motiona siihen kameran eteen. Kun näytetään, ne on tämmöisiä jotain saatanan palvontarituaalia siinä, niin se on niin suoraa Sam Raimi ottanut omaa elokuvaa varten, kun se on sitten suurin piirtein 10 vuotta myöhemmin alkanut myös omaa. Oliko sekin nyt sitten opiskelijatyönä tehty joku? Mä en ole ihan varma. Mä en nyt muista ihan tarkkaan siitä, oliko se, mutta niin kuin kuitenkin ihan selkeät nämä vaikuttimet on ollut tässä kyllä, mitä Sam Raimi on ottanut omaan elokuvaansa siitä sitten. Ja itse asiassa tässä piti sanoa, piti kaapata uudestaan tämä Kauhuriivat, mitkä on ihan hinnoissaan ollut kasetti, mutta ei tämä versio ei enää toimi mulla, ei sitten niin kuin yhtään. Siihen kohtaan se on jäänyt. Meinaa alkaa se kuva hajoa heti niin kuin tyyliin 15 minuutin jälkeen. Tää on näitä Germany Agfa-paskakasetteja, että tää on niin kuin päässyt niin kuin käyttöikänsä päähän kyllä tämä. Voisin melkein heittää roskiin sen nauhan, mutta toisaalta taas
Mä pidän sen hyllyssä, niin mä voin taas esitellä sitä jossain toisessa videossa sitten. Että ei mulla nyt ole niin hyllytilan tarvetta, kun senhän mä heitin roskiin sen mikä se oli, se saakeli Lost Empire. Niin, joo, sen mä. Lost Empirein mä heitin roskiin, kun se oli kans tämmöisessä kunnossa tää nauha. Mutta summa summarum, siis Equinox on mielenkiintoinen elokuva. Onko tää kauhean hyvä elokuva tai onko tää niin kun sitten klassikko kuten Evil Dead, niin ei todellakaan ole. Että siis tosiaan nämä Dennis Muren ja kumppaneiden tekemät erikoistehot, ne on itse asiassa aika kekseliäitä. Siinä on niin kuin käytetty paljon tällainen force perspective. Se näyttää, että se jättiläinen on tosi iso, vaikka se on ihminen, joka näyttelee. Sitten siinä on se semmoinen, se lentävä hirviö tällä. Ja huomaa, että tämä mies, ainakin Dennis Muren, on niin kuin selvästi orientoitunut loihtimaan tämmöisiä uudenlaisia visuaalisia efektejä niin kuin aika pienillä resursseilla. Mutta nämä efektit on niin kuin ainoa asia, minkä erottaa tämän niin kuin siis ihan täydestä niin kuin kurapaskakalkkunasta. Ja mä sanon tämän arvostaen, mä tykkään kurapaskakalkkunasta. Siis tämä dialogi on ihan hirveetä ja nämä näyttelijäsuoritukset on ihan kamalaa paskaa. Mutta se just mikä tässä on se takeaway on nämä erikoistehosteet ja ne on ihan vilpittömästi hyviä. Ottaa huomioon, että mä olettaisin, että tämä filmi on tehty ihan sairaan pienellä budjetilla kyllä joo. Mutta niin kun, kyllähän Sam Raimi sitten niin kun, todellakin, vaikka se ehkä ottaa joitain asioita lainailee siihen omaan tuotantoonsa tässä ja ottaa sen perusidean siitä, mutta niin kun, kyllähän niin kun, siis tässä elokuvassa ei ole ollenkaan sitä gore-aspektia tai sitten tämmöistä niin kuin terrori-aspektia, mikä sitten taas niin kuin on ehkäpä se asia, mikä on Sam Raimin elokuvasta tehnyt sen kuuluisan elokuvan. Joo. Mutta kyllä se on niin kuin filmifriikillä on mielenkiintoinen leffa, mikä kannattaa katsella. Ja tosiaan helvetin harvinainen tämä Nikke Soundcityn nauha. Ja tästä taisi olla se Midnight Movie, se Viking-videonkin kasetti. Semmoista mulla ei ole, mutta ne on niin pirun kalliita, en ole viittinyt ostaa kyllä. Kyllä sitä on varmaan pari kertaa nähnyt sitä Vikingin videokin myynnissä sitten. Ja sitten on tosiaan, tää on kummallista, että tätä ei ole siis julkaistu Blu-rayna. Että tässä on tämmönen 2 diskin Special Edition Criterionilta, missä on oikein vihkoja, hirveästi ekstraa kaikkea näitä vanhoja niin kuin lyhyt elokuvia sitten, mitä en nyt tähän hätään katsellut, mutta niin kuin, ihme kyllä, että niin kuin tätä tämmöistä niin kuin kulttihelmeä ei ole tuotu sitten niin kuin, tosiaan niin Blu-rayna pihalle, puhumattakaan 4K:sta. Ja tämähän oli näitä ei voi kauhean montaa artikkelia, näitä kulttikanava-juttuja julkaistu Gorehoundissa, niin tää on yksi mun mielestä helvetin hyvä elokuva, siis tähän artikkelisarjaan kulttikanavaa, joten näillä sanoilla voin suositella, että jos kulttielokuva kiinnostaa, niin tää on ollut kulttikanavaa myös täältä Videospace-kanavalta sitten. Nyt kerro, oletko nähnyt Equinoxista? Oletko edes kuullut ikinä Equinoxista? Mä epäilen, että suurin osa teistä ei ikinä edes kuullut Equinoxista. Mutta varmastikin kaikki on nähnyt The Evil Deadin, joten katso sieltä se video, minkä mä pistin linkkinä tohon aikaisemmin. Ja nyt palataan sitten jossain seuraavassa videossa sitten asiaan. Tää ei ollut hyvä paikka kuvata, tää on ihan vitusti hyttys ja nää saakelihyttys. Mä varmaan kutisen koko seuraavan saakelin illan ja yön saakeli. Ihan sikana, kun täällä on niin perkeleesti näitä kaikkea tämmöisiä lentäviä paskia. Ne on demoneita, jotka jahtaa tämän pojan persettä, joten nyt perkale mä lähden kyllä niin kuin nyt saakeli juoksemaan pakoon.